Meillä on tänään hyvin vakava päivä sikäli, että Suomen satamissa on työn seisaus, mikä tarkoittaa sitä, että tavara ei liiku kumpaankaan suuntaan, ei viennissä eikä tuonnissa. Tämän asian taustalla on AKT-ilmoituksen mukaan heidän halunsa saartaa venäläinen alus, jossa heidän mukaansa ei noudateta kansainvälisiä työehtoja. Tämä on erittäin vakava siitäkin syystä, että me viime syksynä solmittiin kolmivuotinen työllisyys- ja kasvusopimus, jonka tavoitteena on juuri se, että suomalainen työ kävisi kaupaksi ja työllisyys kotimaassa kohenisi. Nyt sitten tämän sopimuksen henkeä on loukattu, koska sen sopimuksen tavoitteena oli taata työrauha. Tänäänhän ei todellakaan tavara liiku ja tästä aiheutuu suoranaista vahinkoa meidän arvioiden mukaan jopa 10 miljoonaa suoraan ja toisekseen myöskin se mainetappio siitä, että suomalaiset yritykset ovat tätä kautta ikään kuin epäluotettavia toimittajia, koska satamista tavaraa ei lähde. Tämä vaikuttaa vientiin ja tuontiin. Ja ennen kaikkea sen vuoksi, että meillä on tällä hetkellä voimassa oleva sopimus päällä. Me tavoitellaan siis vain tilannetta, että sopimuksia noudatetaan. Ja tätä kautta tämä osoittaa, tämä murheellinen päivä, että suomalaisessa työrauhajärjestelmässä on parannettavaa. Tämän tyyppinen tilanne ei saisi tapahtua, tämmöinen tilanne ei saisi toistua. Meillä on käynnissä neuvottelut, joiden tavoitteena on tämän neuvottelujärjestelmän parantaminen. Sen keskeisin tavoite on, että päästäisiin Ruotsin tasolle. Ruotsin työrauhan tasolle, jossa käytännössä on päästy laittomista ja tukilakoista eroon. Samalla varmasti näissä neuvotteluissa keskustellaan tämän tyyppisistä ikään kuin meidän rajojen ulkopuolella olevien ongelmien niin kuin hoitamisesta, mutta jos tämä vetää yhteen, niin erittäin tuomittava, erittäin vakava työtaistelu tilanteessa, jossa meillä on työrauha päällä, sopimukset päällä ja Suomen talous on tunnetusti erittäin haavoittuvassa ja haastavassa tilanteessa. Meillä ei olisi varaa yhteenkään turhaan työtaisteluun.